Kuhmoisten kuhmurat. Mä ajan tänään ton helpon reitin. Siitä tulee semmonen 15 kilsaa. Lähtee tosta. Ollaan paloasemalla tuolla. Lähtee tosta kiertämään metsäautoteitä. Tuota. Tossa on kota. En oo koskaan käynyt, mutta katsotaan. Pitkä reitti menis Isojärven kansallispuistolle asti. Hienoja maisemia on silti, vaikka tai maisemia. Ei tässä nyt maisemia on nähnyt, mutta hienoja teitä. Hyvin merkitty reitti, ei pääse eksymään. Ja kepsijälki löytyy. Ennen tätä kota oli yksi paikka, missä GPS-jälki opasti eri suuntaan kuin reittimerkinnät. Puita löytyy puuhuolta pelaa. Huussi on tuolla puun takana. Koko matka oikeastaan metsäautotietä tai sorastettua. Yksi vähän pomppuisempi pätkä tuossa oli, mutta kyllä tää helppo reitti, niin ennemmin graveliin jonkun kuin maastopyöräreitti. Talo. Tää on hetki ollut siinä asumassa. Aha. Tullut nousumetrejä, jos ei mitään muuta. Kuraa ja hyvä fiilis. Nyt kohti paloasemaa. Sellaista. Pieni polkeminen vielä takas mökille. Katsotaan, onko lapset pomponut jo paljon.